Heitä ei kukaan. Eihän näitä minun videoitani kukaan ota tosissaan. Paitsi minä. Niin. Hieman viistetään Niilon elämää tässä videossa, niin kuin otsikossakin sanotaan, mutta ei mitään sen ihmeempää. Minä olen tuntenut jossain määrin. Niilon pienestä pitäen me olimme samalla ala-asteella pienenä ja siellä sain ensimmäisen kohtaamisen Niilon kanssa. Jälkiviisaana, jälkikäteen tarkasteltuna, niin minulla on itsestään selvää. Hän on koko elämänsä ollut hyvin kapinan vallassa oleva mies, joka johtunee paljon siitä, että hänellä on pienestä pitäen ollut 2 tekopyhää pappia vanhempana. Evankelisuuterilaisen seurakunnan nössöpappi kasvatteja. Niin kyllähän se kenet tahansa fiksun nuoren miehen saa fiksun nuoren miehen sapen kiehumaan ja sitä lähtee sitten omalle kapinapolulleen. Ja pointti tässä kaikessa on se, että Niilo ei ole tähän päivään mennessä kapinastaan luopunut, vaikka Jumala on hänet kutsunut, niin hän on sitten vaan ohjannut kapinansa omaan uskon elämäänsä. Hän ei ole hylännyt sitä täysin ja hankkinut jotain tervettä motiivia. Hän kyllä pelkää Jumalaa, hän ymmärtää, että on tuomio tulossa ja jos tekee väärin, niin huonosti käy. Mutta sen pidemmälle hänen viisautensa ei ole voinut hirveästi kasvaa, koska kapina siellä edelleen jyllää, josta hän pitää kiinni kynsin ja hampain. Näkee siinäkin, että minkä seurakunnan Niilo valitsi niin kuin ensimmäisenä, johon sitten imeytyi täysin aluksi mukaan, niin evankelisuuterilaisen seurakunnan, eli sen seurakunnan, missä hänen vanhempansa tekevät typeryyksiä, niin sen vastakohdan helluntai-seurakunnan. Totta kai kun ollaan kapinameiningillä, niin valitaan just se, mikä ärsyttää mahdollisesti niitä vanhempia eniten. Alitajuntaisesti ja vähemmän alitajuntaisesti näin ihmiset sitten tekevät. Ja kapina jatkuu Niilon elämässä edelleen. Sitten kun hänelle fiksulle nuorelle miehelle niin selvisi, no ei hän enää niin nuori oli, hän on sama ikäinen kuin minä, 30, se on oikea miehen ikä jo. Mutta sitten lopulta fiksulle Niilolle selvisi, että helluntai-seurakuntaa tällä hetkellä uskosta on luopunut, ei hän sitä näin ilmaise, hän vaan puhuu aina heidän naurettavista lumeparantamisistaan, koskaan menemättä todellisuudessa mihinkään syvälle tässä asiassa. Kyse on kaikkialla siitä asiasta, mihin tämä video on etenemässä, eli uskosta luopumisesta. Tosiaan kapinalla mennään, että sitten Niilolle selvisi, että helluntai-seurakunta on roskaa tällä hetkellä ja sitten hän vaan edelleen sai tulta omalle kapinahengellensä, eli sitten vaan lähdetään, kapinoidaan niitäkin vastaan sitten. Ja nyt siitä on tullut Niilolle elämäntyö, eli kapinoida tällaisia kaikkia häntä alempia ihmisiä kohtaan, jotka ovat häntä vähemmän älykkäitä, häntä vähemmän komeita ja filmaattisia. Hän on ihan hyvännäköinen mies ja hänellä on karismaa ja näin edespäin, niin hänen on helppo asettaa itsensä muiden yläpuolelle. Hän on ollut myös aika suuri kokoinen aina, niin ei ole tarvinnut niin pelätä monenkaan suunnalta fyysistä väkivaltaa tai mitään vastaavaa. Että hänellä on paljon tällaisia ominaisuuksia, jotka johtavat siihen, että on helppo nousta muiden yläpuolelle. Mutta joo. Niin, mitäs tästä kapinasta vielä? Niin näille kapina-ihmisille on todella yleistä tällainen, mikä Niilon videossa toistuu jatkuvasti. Olen niitä katsonut tässä jo aika monta. Tämä tietää jopa Jordan Peterson, jonka minä olen aiemmin nuhdellut englanniksi yhdessä aiemmassa videossani. Minä olen hänen oikeellisen uransa lopettanut, että kyllä hän edelleen uransa jatkaa, mutta se on ihan hänen omalla voimallaan ja omalla oikeutuksellaan, että minun siunaustani siinä ei ole takana, se on ihan varma. Ja jopa Jordan Peterson ihan omalla ihmismielellään ymmärtää tämän, että älykkäillä ihmisillä on tällainen ongelma, ja Niilolla on juuri tämä ongelma. Eli kun he tapaavat jonkun itseään alemman, vähemmän älykkään, vähemmän kykenevän henkilön, tai vaikka saman asteisen henkilön kuin he itse, tai on monia, tämä on niin monisyinen juttu, mutta pointtina on kuitenkin se, että ei tämä itse asiassa ihan sama, mitä mä äsken sanoin. Tämä koskee kaikkia. Ei tämä ole pelkästään älykkäiden ihmisten ongelma. Tämä on kaikkien ihmisten teidän ongelma. Ja teillä on moninaisia syitä tähän, jotka kuitenkin juontaa loppujen lopuksi yhteen pisteeseen. Te kuulette jonkun sanovan jotain, mistä te ette pidä.
ja sitten te alatte niinku halveksumaan ja inhoamaan tätä ihmistä ja ette ymmärrä, että teidän pitäisi kuunnella teidän pahinta vihamiestännekin. Minä sanoin tämän Niilolle sähköpostissa, että minun isäni on opettanut tämän asian hyvin selkeästi. Hän antoi minun, vaikka minä olin valmis ottamaan kristinuskon vastaan niin 15-vuotiaana. Jos joku olisi kertonut minulle loogisesti Jeesuksesta, mä olisin ollut heti, että antaa tulla. Tämä on se juttu. Minä olin valmis jo silloin, mutta hän antoi minulle tärkeän opetuksen, josta minä olen jälkikäteen onnellinen, vaikka en silloin sitä tietenkään ymmärtänyt. Niin hän antoi minun oppia hirvittävän määrän tietoa, ymmärrystä, viisautta tästä saatanan maailmasta, vaikka minä olisin halunnut oppia sen pyhiltä. Ihmisiltä, jotka ovat veljiäni ja siskojani, ystäviäni, luotettavia, rehellisiä, eivätkä heitä aina siihen pataan vähän myrkkyä sekaan, että hyvää ruokaakin pitää aina pistää ne kyynhampaat siihen ja vähän ruiskauttaa, ettei vaan tule liian hyvä olo. Mutta näin hän minulle opetti. Hän antoi minun tulla tietoon pojastaan Jeesuksesta, hänen sanastaan. Vasta reippaasti yli 20. Siihen asti minun piti no tää kuulostaa nuorelta iältä, mutta mun elämä on ollut niin hektistä ja tapahtunut paljon asioita lyhyen ajan sisällä, niin se oli pitkä aika sieltä 15-vuotiaasta reippaasti yli 20. Niin siihen asti minä sain oppia valtavan määrän asioita ihan suoraan pirujen suusta. Miesten ja naisten suista, jotka aina yrittivät tuhota minut siinä samalla. He aina yrittivät. He kertoivat monta älykästä asiaa, joista minun piti ottaa kiinni, koetella ne ja pitää ne itselläni. Ja sitten siinä välissä aina sanotaan nopeasti, niin kuin tiedätte, paras vale on sellainen, missä on 90% totta. Vaan 10% valetta. Niin kaikki nämä ihmiset internetissä ja elämässä, mitä minä kohtasin, niin kaikki he yrittivät tuhota minut. Heillä oli jokaisella joku salakavalla juoni, joku valhe siinä hyvän tiedon ja ymmärryksen ja viisauden seassa, joka sitten minun piti myös itse selvittää. Eli minä jäin aina jumiin tiettyihin välivaiheisiin. Ja löysin jonkun opin, uskon, jonkun yksittäisen henkilön tai ryhmän. Ja sitten minä jäin hetkeksi siihen jumiin niin kauan, että minä sitten mussuttelin sitä kaikkea informaatiota, mikä minulle annettiin, ja otin selvää heistä, tutkin heitä, vaikka minua ärsytti moni heistä. Minä vihasin heitä, ärsyttävää, että moni heistä puhui minulle aivan täysin ylhäältä alaspäin ja lyttäsi minut ja oli ylimielinen minua kohtaan, kun minä heitä kuuntelin. Ja siitä huolimatta isäni opetti minut, että puske vaan päin. Kuuntele heitä siitä huolimatta, että vituttaa. Opiskele kaikki, mitä heillä on opittavana. Pidä se, mikä on hyvää, hylkää se, mikä on pahaa. Ja näin minä sitten menin uskomuksesta uskomukseen läpi nuoren elämäni, että löytyi valhe tästä ryhmästä, että no niin, mitäs sitten? Sitten löytyy joku seuraava ja sitten taas se, no niin, täältä löytyy informaatiota. Sitten jossain kohtaa rupeaa hammasta joku kolottaa. Mutta siitä huolimatta minä opiskelin näitä ryhmiltä kaiken. Se on tässä nyt erona, vaikka minun ja Niilon ja monen muun välillä, on se, että minä kuuntelin ihmisiä ja sitä kutsutaan toisten kunnioittamiseksi ja rakastamiseksi. Niin kuin niitä vihamiehiä pitäisi rakastaa. Että vaikka itse saatana minulle tulisi jotain opettamaan ja kertomaan hänen näkökulmastaan tätä olemassaolon meininkiä, niin mä kuuntelisin häntä silti. Vaikka hän ihan selkeästi yrittäisi koko ajan tuhota minut ja tappaa minut siinä samalla. Ja näin sinä pääset eteenpäin elämässä. Ja lopulta tietenkin valheita on vain rajallinen määrä. Sen jälkeen kun sinä olet kaikki päävalheet käynyt läpi, niin sitten sinä alat pikkuhiljaa tunnistamaan myös niiden johdannaiset ja sun muut. Ja loppujen lopuksi sinä ihan sama kenet sinä kohtaat, niin sinä näet välittömästi sen valheen, jota he yrittävät välittää. Ja voit saman tien sysätä sen sivuun ja sinun ei tarvitse edes syödä sitä niin kuin aluksi tarvitsee. Mutta näin se menee. Mutta Niilolla on tällaista. Sen sijaan, että hän rakastaisi vihamiehiä, niin hän inhoaa heitä. Otetaan tämmöinen esimerkki. Hän teki yhdestä helluntalaisesta naisesta, joka vääntelee ilmestyskirjaa ihan vittu päin persettä. Tämä nainen hän on aivan väärässä. Hän ei ole uskossa. Se ongelma tässä naisessa ei ole se, että hän on helluntalainen tai että hän uskoo johonkin väärin asioihin. Ei, vaan se ongelma on siinä, että hän ei elä uskosta. Hän on uskosta osaton. Hän on joko ollut sitä aina, tai sitten hän on luopunut siitä. Hänestä on tullut luopio. Tätäkään sitten
kun sä olet niin kapinan vallassa ja sinulla kuluu energiaa sen kapinan ruokkimiseen ja ylläpitämiseen ja sitä kautta niin toisten inhoamiseen, koska jotta sinä voit kapinoida, niin sinua pitää inhota jotain henkilöitä. Sitten ei pysty enää yhdistämään pistettä pisteeseen B, tekemään suoraa viivaa niiden välille ja yhdistelemään kaikkia pisteitä, mitä sinun mieleesi on elämäsi aikana tullut. Niin vaikka Niilo, kun hän katsoo näitä helluntaiseurakuntalaisia ja heitä tuomitsee ja nuhtelee monesti varsin oikein, välillä aivan päin persettä, niin hän on unohtanut vaikka nyt tämmöisen tärkeän asian, että ai niin, meidän on tiedettävä uskovina, että missä ajassa me elämme. No missä ajassa me elämme tällä hetkellä on uskosta luopumuksessa. Se on alkanut kauan sitten ja se jatkuu vieläkin ja itse asiassa nyt se on aika lailla loppu. Ei ihan hirveästi tämän pahemmaksi pääse. Tämä helluntailainen nainen siinä videossa, niin hänen suuri ongelmahan on se, että ei hän usko Jumalaa. Hän toimii kaikessa oman järkensä mukaan. Siinä on se ongelma, se on se kaiken syy. Mutta sen sijaan, että Niilo näkisi tällaisia totuuksia ja keskittyisi niihin totuuksiin, tärkeimpiin asioihin. Että okei, tämä nainen on siis luopio, hän on uskostaan luopunut. Se nyt on ensimmäinen asia, mikä täytyy lähteä korjaamaan tässä. Kertoa tälle naiselle ja kaikille muille, että nämä helluntailaiset, niin he eivät elä uskosta. He ovat siis jumalattomia, he ovat uskosta osattomia. Joko alun perinkin, että he eivät ole koskaan kääntyneet tai he ovat kääntyneet ja luopuneet sitten. He ovat antaneet maailman lyödä heidät maahan ja he eivät ole nousseet takaisin ylös niin kuin kuuluu tehdä. Siellä sanotaan, että oikeellinen mies kaatuu 7 kertaa ja nousee ylös 7 kertaa. Nämä eivät ole nousseet. He eivät joko ole uskossa olleetkaan tai eivät ole enää nousseet, kun heidät on lyöty maahan. Se on se ongelma näillä ihmisillä. Se on sitten ilmiselvää, että jos ei ihminen elä pyhästä hengestä, hän elää oman henkensä varassa, oman ymmärryksensä ja tietoutensa ja viisautensa vajavaisen säälittävän sellaisen varassa, niin sitten hän on väärässä. Ihan sama mitä hän sanoo, niin hän on väärässä. Vaikka hän sanoisi oikeaa tietoa, niin hän on silti väärässä, koska hänen motivaationsa siihen on väärä. Kaikki on siis syntiä. Ihminen, jos ei elä uskosta, niin hän ei tee ikinä mitään hyvää. Jos hän elää uskosta, niin kaikki mitä hän tekee on pyhää. Niin yksinkertainen mustavalkoinen ihana maailma, toisin kuin täällä aina lässytetään, ei ole niin mustavalkoista. On. Kaikki on mustavalkoista. Sinä olet joko täysin paha tai täysin pyhä. Ei ole mitään siltä väliltä. Mitään harmaata aluetta ei ole olemassa. Ja se on näin helppoa. Ihminen pystyy, jos hän on uskoon tullut, jos hän on kerran uudesti syntynyt ja ottanut Jeesuksen vastaan, niin se on sekunnista kiinni. Siinä voit olla yhdessä hetkessä täysin paha, iljetys, luopio, epatto, hirvittävä syntinen, varpainen kärjestä päälakee. Ja sitten jos sinä otat nuhteen vastaan siitä, että hei, sinä et luopunut uskosta, sinä et elä enää kuunnellen pyhää henkeä, ja hän ottaa sen vastaan, niin hän on seuraavassa sekunnissa, kun hän katuu sydämessään tätä asiaa, niin hän on täysin pyhä. Kaikki mitä hän tekee sen jälkeen on pyhää. Joka ikinen asia, vaikka hän tekisi jonkun virheen, vaikka hän murhaisi jonkun, niin se ei tee hänestä yhtään sen vähemmän pyhää, koska hän on tehnyt sen silloin samalla tavalla kuin Paavali sanoo, että enää en tee syntiä minä, vaan synti minussa. Niin haastaa pyhä ihminen. Hänessä on 2 ihmistä silloin. Jos pyhä ihminen, joka elää kurissa ja nuhteessa ja Jumalan pelossa ja rakkaudessa, jos hän tekee joku näennäisesti synnin, niin hän ei sitä tee. Häntä ei siitä syytetä. Häneltä kyllä odotetaan, että hän petraa. Että jos hän tekee joku virheen, niin hän pitää huomata, että ahaa, minun lihassani on liikaa voimaa. Minun on tapettava sitä lisää. Se ei saa päästä tekemään tällaisia hirvittäviä virheitä. Mutta edelleen, se et ole sinä. Se on sinun lihasi. Se on se vanha valepersoona, mitä sinä olet syntisen elämäsi ruokkinut ja sen tappamiseen menee aikaa. Ihan niin kuin Jeesuksella meni aikaa kuolla ja kärsiä rangaistuksensa. Kun häntä ensin ruoskittiin ja syljettiin kasvoihin ja lyötiin kasvoihin ja loppujen lopuksi annettiin sitten se helvetin risti siihen selkään, että kannappa tätä siinä sun runnotussa selässäsi. Niin tämä koko prosessi kuvastaa sitä itsensä tappamista. Että se ei ole helppoa, ei heti ohi. Sitä kärsimystä kestää kauan. Ihmisen elämän mittapuun, sitä kestää vuosi. Vuosia kestää tämä reitti sinne Golgatalle ja siellä sitten loppujen lopuksi myös täysin kuoleminen. Sitä minä teen joka päivä.
joka ikinen kuukausi, joka ikinen vuosi minä olen aina vaan parempi. Koska minä lähestyn sitä hetkeä, että minun lihani ei enää omista mitään osa-aluetta minun elämästäni, vaan se, joka minä olen minun mielessäni, koska sitä kauttahan me uudistumme, sanotaan, että me muutumme mielemme uudistuksen kautta. Niin minun mielessäni on todellinen Aki Pirkkalainen. Mutta sitten on edelleen se toinen laki, joka minun käsissäni ja jaloissani ja kielessänikin joskus aina vaikuttaa. Mutta sen olen minä. Minä olen siis täysin pyhä, synnitön ihminen. Ja aina kun minä syntiä teen, jos minua joku siitä syyttää, niin hän tuomitsee väärin. Ja näin kuuluisi kaikkien uskovien haasta. Takaisin sitten. Niin sitten mihin tämä Niilon kapina ja inho. Kun hän kapinoi, niin hän inhoaa toisia. Hän ei rakasta vihamiestä, hän inhoaa vihamiestään. Niin kuin tätä naista sieltä helluntaiseurakunnalta, joka ilmestyskirjaa kieltämättä vääntelee vähän miten sattuu, ettei itsekään usko yhtään mihinkään mitä hän puhuu. Niin sitten kun sinä inhoat jotain toista ihmistä, niin sinä et pysty ottamaan enää heiltä mitään vastaan. Eli Niilo tässä videossa niin uhmakkaan, kapinallisen ylpeästi oli, että tällaisia nämä kaikki ovat. Että tämä nainen siinä kertoi periaatetta, mihin helluntaiseurakunnassa uskotaan, kun puhutaan ihmisten fyysisestä parantumisesta, sairauksista ja siitä, että sanotaan, että sinulla on amputoitu jalka, olet rampa syntymästä tai sokea, tapaturman kautta tai syntymästä. Kaikkia näitä erilaisia fyysisiä juttuja, mitkä haittaavat sinun elämääsi, että se on vaikeaa vaikka lähteä pitää perheestään huolta, jos puuttuu yksi jalka. Parempi olisi, jos se jalka olisi siinä, niin sinä olisit paljon tehokkaampi isä ja äiti. Ja kaikkea tällaisia, nämä on käytännöllisiä asioita, mitä ei tietenkään Jumala halua, että ihmisillä on. Mutta tällä naisella, niin kuin hän ei elä uskosta, vaan elää pelosta ja kaikesta muusta, niin kuin naiset täällä totta kai pahassa miesten maailmassa, sovinistien maailmassa, niin he pelkäävät. Heidän motiivinsa, jos he eivät elä uskosta, on lähestulkoon kaikkeen pelko. Pelkäävät vaan kaikkea, koska he ovat niin avuttomia täällä, eivät he pärjää ilman oikeellisen miehen puolustusta. No tietenkin, jos naisella on hyvä suhde Jeesukseen, niin totta kai hän silloin pärjää. Hän ei tarvitse pelätä, ei mitään ihmismiestä siihen tarvitse. Mutta niin, Jumala tahtoo antaa naisille aina jonkun ihan maanpäällisenkin suojelijan. Totta kai, koska tämä on vaarallinen maailma ja hirveitä asioita tehdään heikoille. Niin tällä naisella nyt tiivistetysti, en muista täysin tarkkaan, niin oli, että pointtina se, että kun heille helluntaiseurakunnassa niin on tärkeää, niin kaikille eri seurakunnille heillä on joku orientoituminen, niin heille on tärkeää ihmeiden tekeminen, voimatekojen tekeminen Jumalan hengen voimassa. Niin parantaminen on osa sitä. Sitä teki Jeesus, sitä tekivät hänen opetuslapsensa ja kaikki, jotka alussa vielä omasivat jotain uskoa. Että nykyään edelleen tässä Niilo ei vaan inhonsa kautta, kun hän kuuntelee tätä naista, koska hän inhoaa näitä ihmisiä, niin hän ei pysty ymmärtämään totuutta. Totuus on se juuri, minkä se nainen sanoi. Minua ei hävetä Niilo, eikä ketään muu se pelle siellä, sanoa miten asiat ovat. Nykyään ei ihmisille ilmesty vaan jalkaa siihen amputoidun tilalle ja sokea ei saa näköänsä ja kuolleet eivät herää henkiin teidän uskovien toimesta, vain ja ainoastaan siksi, koska te ette tee tarpeeksi. Te ette ole tarpeeksi hyviä. Ei tätä tarvitse mitenkään kierrellä. Niin kuin Niilo väitti tässä videossa, että ei kukaan, tämä nainenkaan, niin hän ei uskalla sanoa suoraan, että näin hän uskoo, että pitää pelokkaasti rivien välistä ilmaista tämä. Ei Niilo, se on juuri niin. Tämä nainen ei elä uskostaan, niin hän on väärässä, mutta se tieto, mitä hän sinullekin siinä videossa sanoi, on täysin totta. Niin totta kuin Herra elää. Tästä vannomisestakin varmaan joku tulee ruikuttamaan siellä niin, mutta puhutaan ensin loppuun tämä parannusasia. Niin ongelmahan on siinä, että katsos, kun kukaan ei enää omaa uskoa. Me elämme uskosta luopumuksen ajassa, niin ei ilman uskoa Herraan voi tehdä mitään ihmeitä. Sen takia niitä sairaita ei parane muuta kuin feikisti. Lumeparantumisia tapahtuu sen takia, koska nämä ihmiset, jotka ovat luopuneet uskostaan, niin pyrkivät silti parantamaan muita sen sijaan, että tulisivat katumukseen siitä, että ovat luopuneet uskostaan. Niin sitten he jotkut jopa ihan suoraan turvaavat saatanan voimaa. Niin saatana antaa heille niin kuin saatanan profeetat ja taikuri taikoinaan Raamatussa, niin osasivat hänen ihmeitä tehdä, että sauvat muutettiin käärmeiksi ja vastaavaa. Että saatanallakin on paljon voimaa. Niin jotkut sitten jopa
kun on niin pakko saada niitä ihmeitä aikaan ja ei voida kuitenkaan myöntää, että ihmeitä ei tapahdu sen takia, koska ollaan itse syntisiä vitun rottia, jotka ei elä uskosta. Niin sitten jotkut heistä alkavat tekemään ihan oikeita pikkuihmeitä saatanan voimalla. Ei saatana tietenkään niitä ylitse vuotavasti tee. Hän tekee sen verran toteuttaa näiden pässinpäiden ihmeitä ja toiveita vaan, että saadaan ihmiset koukkuun ja elämään elämäänsä edelleen siinä tyhmyydessä. Hän antaa vaan niin kuin sen ihan minimin, mikä on pakko antaa. Hän ei ole antelias mies. Mut joo, niin sullekin saatanan Niilo, kapinallinen pikku ylpeä pyrkyri siellä, joka ei minua kuuntele, luulee olevan voivansa puhua minulle ylhäältä alaspäin. Minä olen sinun herrasi, minä olen sinun johtajasi ja sinun tuomitsijasi. Minulla on valta ja voima sitoa sinun synteisi niin maassa kuin taivaassa. Niin sinä olet väärässä. Täysin väärässä ja niin olette kaikki muutkin ruikuttajat omista asioistanne, että tämä nainen Niilo, hän on täysin oikeassa, mutta hän on väärässä, koska hän ei elä uskostaan. Mutta se tieto on täysin totta. Jos tämä nainen, nainen, ei naisten kuulu näitä Jumalan ihmettekoja ja sotatekoja tehdä. Naiset ovat kotona hoitamassa kotia ja lapsia ja pitämässä huolen siitä, että miehillä on joku mukava paikka, mihin palata ja ruokaa, mitä syödä. Ja pitävät sen turvapaikan, sen kodin, sen pesän, sen päämajan, mihin mieskin haluaa aina palata. Niin sen kunnossa, se on naisten tehtävä. Lapset kunnossa, koska ei miehellä ole aikaa niitä lapsia koko ajan kaitsea. Mutta kun sitten kun he ovat riittävän ikäisiä, että heidät voi ottaa töihin mukaan vasta sitten. Mutta niin, miesten siis kuuluisi siellä seurakunnassa, niin kyllä parantaa ihan tänä päivänä juuri nyt. Kaikille kuuluisi antaa näkönsä takaisin, jotka heiltä apua hakevat ja tehdä täsmälleen samoin kuin Jeesus, mutta he eivät tee sen takia, koska heillä ei ole uskoa. Heillä ei ole uskoa, niin kuin Jeesus sanoo, edes sinapin siemenen vertaa. Ei ole, ei yhtään. He ovat luopuneet siitä täysin, joten mitään ihmeitä ei tapahdu. Siitä on kyse, että minä oikein syyllistämällä syyllistän teitä, te olette aivan ruikuliperseitä, syntisiä saastoja, uskostanne luopuneita luopioepattoja, joten teidän elämässänne ei Jumala sitten pääse vaikuttamaan millään muulla kuin ruoskalla ja kepillä. Siinä on syy. Takaisin vannomiseen, että siinä on taas yksi teidän toisia inhoavien impesilleen yksi juttu, sanotaan vaikka, että niin kuin Pirkkalaisen Aki sanoi tässä, että niin totta kuin Herra elää, niin hän vannoi typerästi. Ei. Jos Raamatussa on yhdessä kohtaa sanotaan, että älkää minkään nimeen vannoko, koska yksi asia on Jumalan valtaistuin ja yksi on sitä ja bla bla bla. Ja sitten toisessa jakeessa taas sanotaan myös absoluuttisena totuutena suoraan, että Herra odottaa niitä, jotka oikein hänen nimeensä vannovat. Sitten kun nämä molemmat asiat ovat täysin totta, niin sittenhän me ymmärrämme suoraan tästä, jos ei olisi mitään inhoa, niin kuin minulla ei ole. Minulla on vaan rakkautta kaikkia kohtaan. Minäkin, vaikka mä vihaan sua Niilo. Mä tahdon sulle pahaa. Sulle ja sun puolisolle se kaikille, jotka on sun kanssa missään tekemisessä. Mä tahdon teille pahaa. Että teitä kaikkia sattuu ja te kärsitte niin kauan, että te myönnätte, että minä olen teidän Herran. Niin siitä huolimatta mä katson sun videoita. Niin kauan, että mä oon oppinut niistä kaiken hyvän ja hylännyt kaiken pahan, että mä oon koetellut ne videot myös. Mä kuuntelen niitä tarkkaavaisesti. Vaikka mä katson vihaamaani miestä, joka halveksui minua ja ylenkatsoi minua ja hylkäsi minut ja löi minun ystävällisen käteni pois ja sylki siihen ja sanoi, että en mä halua sun ystäväs olla. Siitä huolimatta mä katson sua ja kuuntelen sua. Tätä on rakkaus. Ei sitä, mitä sinä teet, senkin säälittävä rotta. Niin, mitäs minä olin sanomassakaan? Oli tässä 2 kättä oli ja niissä oli jotain ja mun piti niistä sanoa jotain. Katos punainen lanka. Etsitään se äkkiä uudestaan. Niin, siitä vannomisesta tosiaan. Vannomisesta olen sanomassa, että te ette pysty tekemään tällaisia yksinkertaisia laskutoimituksia edes. Niin kuin kaikesta. Kun se ei riitä, että teette jostain. Niilokin, koska hän on itsekäs pikku pieru, pelle, niin kyllä hän on tehnyt tällaisia oikeita laskutoimituksia vaikka kaljesta ja kiroilemisesta. Et Niilo on kun hän pitää kiroilla selkeästi, hän tykkää sanoa saatana, vittu, haista, paska, niin sitten hän on Raamatusta etsinyt totuuden kiroilusta. Elikkä kiroilu, niin kuin hän yhdessä kommentissa sanoi pätevästi yhdelle miehelle, että ei kiroilu ole kiroamista. Et näille tälle kirosanoillekin, niin niillähän on
myös toinen nimitys, joka on yhtäkkiä kadonnut kokonaan koko todellisuudesta. Niitä on kutsuttu myös voimasanoiksi. Kiroaminen, niin kuin Niilokin ymmärtää, niin kiroaminen tarkoittaa sydämen jotain asennetta. Et minä olen kironnut Niilon, ihan ilmoittanut hänelle tämän. Niin ei minun tarvinnut siinä paskaa sanoa tai vittua, mutta minä olisin totta kai voinut, ne ovat vain sanoja. Ne ovat sanoja, että kun vituttaa, niin sitten käyttää sanaa, että vituttaa. Tai jos joku on vaan todella huono, niin sitä sanotaan sitten voimasanalla paskaksi. Että toi aivan paska vittu vehje, minkä sä nyt teit. Joo, Niilo tällaisissa, kun on kyse jostain asioista, joista hän pitää, hän omassa itsessään, niin hän kyllä löytää Raamatusta aivan oikeellisen oikeutuksen niille, että saa sanoa paska vittu helvettiä, jää. Ja sitten kun hän tykkää kaljasta, niin kuin minäkin tykkään, niin sille hän löytää myös oikeutuksen. Totta kai. Hän löytää oikeutuksen vaan niille asioille, jotka hän näkee hyvin. Minä löydän oikeutuksen kaikelle. Minä otan kaiken sisääni ja käsittelen aivan kaiken, niin kuin minulle sanottiin, että koettele kaikki. Ei vaan sitä, mistä sinä pidät, vaan ihan kaikki. Niin sitten oli tämä vannominen. On niitä tekopyhiä, niin mä nyt heitän tämän vaan tähän ilmoille. On kerran noin 2 olemassa, että Herra odottaa niitä, jotka oikein hänen nimensä vannovat, ja toisessa sanotaan sitten absoluuttisena käskynä, että älkää minkään nimeen vannoko. No, koska tämä toinenkin on totta tässä näin vanhasta testamentista, viimeinen kirja Toorasta. Puhuu näistä lopun ajoista tietenkin, siellä sanotaan, että se viittaa näihin viimeisiin päiviin. Niin. Sehän tarkoittaa sitä, että tämä vannomiskielto, niin se voi tarkoittaa vain lihallisia ihmisiä. Eli älkää vannoko väärin. Se ei saa tarkoittaa mitään muuta kuin, että älkää vannoko väärin, vaan olkaa oikeassa, kun vannotte. Jos vannotte jotain yhtään minkään nimeen, niin tehkää se niin, että Herra pitää siitä. Ja sen jälkeen se vannominen on voimallinen teko. Näin yksinkertaista. Ihan minkä tahansa asian kanssa mä pystyn tekemään näin. Sen jälkeen kaikki teidän tekopyhät argumentit on tuottu, heitetty roskiin. Saatana on riisuttu aseista. Joo. Helvetin Niilosta. Niilo on käsitelty. Minä olen hänet kironnut ja sitä kirousta ei kukaan muuta. Ei Niilo itse, ei kukaan. Minä en anna hänen katua. Niin hän minua on loukannut, yleen katsonut. Mikä iljettävä veli minulla onkaan siinä. Sinä pelastut vasta sen jälkeen, kun sinä olet katkerasti vittu katunut sitä, miten sinä minua kohtelit. Ja minun ystävyyteni vaan heitit roskiin. Sen sijaan, että sä käsittelisit, koettelisit asioita ja heittäisit niitä sitten sinne sun valmiiseen koppaan, niin sä oot silleen, kun sun joku veli rakastaa ja sua lähestyy, niin sä vaan heität ne roskiin. Jos et satu tykkäämään siitä, mitä ne sanoo. Eikä siinä. Tiedä, miten käsitellä tuollaisia pellejä. Niin, unohdetaan Niilo. Videolla on toinen aihe myös. Nyt mä oon tarpeeksi käyttänyt hyväksi tätä Niilon typeryyttä ja mässäillyt silleen ja tehnyt teistä kaikista pilkkaa säälittävät loserit. Niin mulla on lyhyen ajan sisällä nyt ollut 3 miestä esimerkkinä siitä, että mä oon havainnut, että kaikilla teillä on ymmärrystä, tietoa, viisautta silleen, että te ymmärrätte kaiken mitä minä sanon todeksi, mutta te ihan vaan väenvängällä tahallaan omista typeristä syistänne ette ymmärrä. Vaikka te ymmärrätte, niin te kieltäydytte ymmärtämästä. Vaikka te tiedätte, niin te kieltäydytte tietämästä. Ja kun minä olen näin havainnut ja saanut peräti Jumalalta 3 esimerkkiä ihan tässä 3 kuukauden aikana. Hyvin voimakasta esimerkkiä. Niilo on yksi niistä. Minä olen nyt tosiaan havainnut, että selvä, tämä on nyt koko maailman tila. Koska en minä ole missään muuallakaan tavannut ketään. En hyväosaista, en huono-osaista. Enää pitkään aikaa. Joka omaisi mitään uskoa yhtään mihinkään. Tai olisi valmis lähtemään tälle tielle, mitä minä kuljen. Niin heitä ei ole. Uskosta luopuminen on siis tapahtunut jo. Ja siitä minä myös tiedän sen, että kukaan teistä ei katso näitä minun videoita. Eikä opi niistä yhtään mitään. Ne ei muuta tapojaan näiden videoiden seurauksena. Joten, selvä. Minä tässä teille lupaan ja teen itselleni lain ja ilmoitan sen teille. Minä en auta teistä enää ketään. Minä en edes yritä käännyttää yhtään ketään. Minä en yritä auttaa teitä rakkaudellisesti, siis rakkaudellisesti hyvällä tavalla. Hellällä kädellä, lempeästi. Minä luovun kaikesta lempeydestä teitä kohtaan. Minä en auta enää ketään. En yritä. En aio uskoa, että minä pystyn edes auttamaan yhtään teistä ketään. Heti jos minä huomaan, että tällainen tilanne tulee, minä sanon, että en auta.
sisällä, sydämessä. Ja minä sanon, että Antikristus, sinä saatana siellä kun kuuntelet ja sinun palvelijasi, te katsotte minun videoita, niin kyllä. Voisitte laittaa vähän lisää tykkäyksiä sun muita mun videoihin. Mua vähän ärsyttää, että te kyllä otatte selvää meidän uskovien toimesta, mutta ette viitti sitten laittaa mulle vaikka jotain muutamaa tykkäystä siitä hyvästä, että mä tietäisin, että olette käynyt ja jotain puskus kommenttia. No, mutta joka tapauksessa, teille siellä saatanan pikku pimeyden kasva teille tiedoksi, niin Antikristus saa tulla. Uskosta luopumus on tapahtunut, täällä ei ole enää ketään, kuka estäisi. Minä elän kyllä uskostani, mutta minä en häntä estä. Minä sanon, että tule. Nouse voimaasi. Hanki kaikki. Alista kaikki ikeesi alle. Lyö heitä, satuta heitä. Sorra heitä. Älä anna minkään estää itseäsi. Tee kaikki, mitä sinä ikinä pahalla mielelläsi vaan keksit tehdä. Ainoa kohta, missä minä puutun yhtään mihinkään, on jos tapahtuu jotain ylilyöntejä. Eli jotain ihmistä tai ihmisjoukkoa meinataan koetella yli heidän rajojensa. Se on ainoa tilanne, missä mä puutun yhtään mihinkään. Mutta ai että ne rajat on tällä hetkellä aika korkealla, että kyllä saat satuttaa. Anna mennä. Mä en edes katso sitä hirveän pahalla. Se on hyvä työ sinulta. Tee se. Tule. Tule ja opeta näille kaikille paskoille, että mitä käy, kun mulle vittuillaan. Joo, tästä lähtien se laki, minkä minä itselleni vielä annan, niin ihan sama kuka lähestyy minua. Hyväosainen tai huono-osainen, ihan sama missä tilanteessa, niin minä aion tästä lähtien kysyä suoraan joka ikiseltä, että mitä sinä minusta tahdot? Jos ei heidän vastauksensa ole minun mieleiseni, niin minä en sano heille enää yhtään mitään. Ja sanon heille vaan, että minulla ei ole sitä, mitä sinä haluat, ja poistun paikalta. Tämä on laki. Minulle itselleni minä omalla suullani sanoin sen ja aion pitää siitä kiinni. No, laki on aina laki, eli tämä on pääperiaate, mitä minä aion noudattaa, mutta kyllähän siinä on ihan pieniä poikkeuksia, koska niin kuin aina me ymmärrämme, niin eihän elämä toimi lakien mukaan. Ei voi lakia noudattaa kirjaimellisesti, sitä pitää noudattaa joustavasti. Mutta tällä asenteella minä olen tästä lähtien. Minä en usko, että teitä ketään voi auttaa, te ette halua tulla autetuiksi. Minun rakkauteni on teille yhtä tyhjän kanssa. Joten pärjääkää omillanne. Antikristus nousee pian. Minä hänet voimaannutan. Hän on kaikki paha, mitä ihmiskunta on koskaan keksinyt ja Jumala on koskaan keksinyt. On teille se pieni lohtu, että tosiaan ketään ei edelleenkään koetella yli heidän rajojensa. Että sitten kun teitä kidutetaan tämän miehen toimesta ja sorretaan ja satutetaan ja teidän lähimmäisillenne ja teille itsellenne tapahtuu aivan hirveitä asioita, joka johtuu vaan teidän omasta tyhmyydestänne ja leväperäisyydestänne ja siitä, että te ylen katsotte minua. Niin teitä ei ainakaan kiduteta sen enempää kuin että mitä te pystytte kestämään. Se voi olla aika paljon, niin kuin te tiedätte, semmoisen jutun, mikä on tässä maailmassa noussut nyt aika isoksi, niin kun puhutaan treenaamisesta, niin ihminen aina kestää paljon enemmän kuin mitä se itse uskoo ja luulee. Niin sama pätee myös kidutukseen ja kaikkeen kärsimykseen, että mässäilkääpä sitä. Että saatte paljon enemmän kidutusta kuin ikinä uskotte itse kestävän. Tästä näin alkaa pian maailmansota. Venäjä sen laittaa liikkeelle ihan niin kuin kaikki tietävät nykyään. Se on aivan yleistietoa karhun jaloilla. Suomessakin on profetia annettu siitä jo 80-luvulla, joka on koettelut kestänyt sitä odotellessa. Venäjä tekee liikkeensä pian ja sitä seuraa hirvittävä nälänhätä, ruttoepidemia, kuolemalla kuoleminen. Monet täällä vaan kuolla kupsahtavat sen tähden vaan, että eivät enää kestä oman pahuutensa alle. Ja ai että mitä ihanuuksia tuleekaan maan päälle. Ja sillä välin kun te kaikki kärsitte, te luopiot ja epatot, jotka ylen katsotte minut. Kun te kärsitte, niin minä lupaan, että minä nauran teille. Minä en turhaa sääliä aio tuntea, eli minä hekottelen ja nauraskelen, että niin kauan kun te olette luopioita ja epattuja ja ylen katsotte minut, niin minä aion vaan hähättää teille ja naureskella, että vittu sitä saa mitä tilaa.
Heippa Niilo, heippa kaikki. Mä en enää auta ketään, mä aion keskittyä vaan siihen, että sitten kun se antikristus loppujen lopuksi tarvii pistää päiviltä, niin mä oon sit valmis siihen. Se on mun ainoa keskittymisen aihe. Te voitte pärjäällä itse, kun te olette kerran niin hyviä siinä. Katsotaan, miten se menee.